No se on muun muassa tyyppi. No kävelettekö, että on tyttö? Ihan sama, ei sillä ole väliä. Niin kun tässä on muun muassa skini, niin tässä videossa näette, että mä oon ihan tappamaton, ihan voittamaton siis. Niin mennään siihen uuteen mappiin. Eiks näytäkin hienoa tää skini? Mä voin laittaa semmosen erilaisen, mikä on poika, mutta... Joo, 50 tilaajas mä vaihan sen. 4 tilaajaa lisää vaan. Miettikää kuin vähän. Se on 4. Numero 4. Ja miksi mä saan aina näitä huonoja mappeja? Mä haluun sen laavajutumappi. Tässä on muu skini ja... Joo, laita kommentteihin tykkäyksä siitä, niin... Joo. Kommentteihin vaan. Jos sä haluat pelata mukaan vaikka Battle Arenaa tai jotain maata, muista laittaa kommentteihin. Sä voi laittaa Minecraft-videoihin nyt kommentteihin. Niin muista laittaa kommentti, jos sä haluat jotain... jotain pelata mukaan Minecraftiin joskus. Jos sä haluat ottaa mukaan 1v1, niin joo, otetaan vaan. Niin joo. Ja jos sä haluat pelata Fortnitea mukaan, laita sun Fortnite-nimi alas johonkin Fortnite-videon kommentteihin. Mä kyllä luen ne. Älkää huoliko, mä en lue. Tapetaan tästä. Kattokaa nyt, tää ei osu muhun. No, striderit. Siellä ei oo yhtäkään. Niinku, joo, muista laittaa kommentteihin, jos sä haluat pelata mukaan Minecraftiin ja... Joo, jos sä haluat pelata mukaan Battle Arenaa, niin joo. Jos me ei voida puhua jonkun mikin kautta, niin voidaan käyttää chattia, voidaan tiimata tai sit ottaa jotain, niin joo. Tai sitten me voidaan tehdä joku Minecraft survival maailma. Selviytyjä maailmaa ja tämä, että nyt tapaa mua kaikki. Ei toi kakki, ei, tähän oli mun, muistaksä mut? Eiku, ei toi ollut se, ei toi ollut se. Toloni, toi on aika hyvä, se osaa komboa aika hyvin. Mä en tiedä vähän, kun täällä on jousi, että kuoliikohan se. Ei jou, ei jou, ei jou, tyyppi, tyyppi. Wadaapu, wadaapu. Onneksi mä oon harjoitellut tälleen kombo. Ei, älä kuole, please. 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 Tuol, ei. Ei. Fortniteis me voidaan puhua mikin kautta. Mä lisään sun Fortniteis ystäväksi, niin voidaan puhua Fortniteissa mikille. Joo. Eli voidaan käyttää chattia tai sit me voidaan pelata omaa maata. Hei hei hei, sori sori sori. Ei kattokaa, kattokaa se minua. Ei oo, ei oo, Timo. Ei toi ollut se sama. Ei, et johtaa mua me oikeesti. Tuolla on tulessa, mun pitää siihen pari kertaa. Nahaho! Mitä tää? Ei oo. Ei oo, ei oo, ei oo, joo, joo, joo. Joo, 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 joo. Ei oo, ei oo, ei oo, ei oo, ei oo. Ei oo, ei oo, ei oo, kattokaa! Tipolla... Blub. Ei, toi saa sen tapon. Mä olisin halunnut, että se jousipyssytyyppi saa sen tapon. Mun tappu! Oho.
näin tappaa nää pelaajat. Mä näytän peleen hyvin. Oi mitä? Ei et nyt kuole oikeesti, jos mä kuolen niin sun pitää... Sun pitää... Tota ei lasketa, toi ampuu mua jousipyssyllä. Mä voin selviytyä, mä voin selviytyä, mä voin tappaa ton. Puol sydäntä! Et oo tosisas! Se oli puol sydäntä. PvP master. Et sä osaa ees PvPtä. Ai osaat. Ei taas tämmönen tryhard. Ei taas tämmönen tryhard. Toi on tryhard. Oh my god. Älkää te olko sille, että te olette oikeesti huonoa, mutta te niinku yritätte täysiä. Älkää olko, koska teidän pitää... Yrittäkää harjoitella. Yrittäkää täysiä. Älkää olko tryhardei. Niinku tryhardis aina kuolee, jos sä oot tryhard. Sä aina kuolet sitten. Eli joo. Eli joo. Niin muista tilata kanava ja seurata. 50 tila. 50 tilais mä voin pelata jonkunkaan. Tää voin mä aikaisemminkin, mut niinku... Ei oo, ei oo! Se yrittää pudottaa mua laavaan! Teki aimbotti-botti. Mikä toi aimbotti-botti on? Dream on. Ah! Sing with me, sing for the year, sing for the laughter, sing for the tear. Sing with me, to somebody, happy tomorrow. Ei oo! Hacker. Ei toi sama Dreamskin ottaa ton surki. Viis kuolema. Mä oon oikeesti voittamaton. Mä oon tehnyt 7 tappoa ja 5 kuolemaa vaan. Jos haluatte tietää. Eli kun se on sanonta vaan. Vaan sanotaan, koska se on vaan. Koska vaan sanotaan, koska se on vaan 5 kuolemaa. Koska meillä on vaan 7 tappoa, eli vaan. Noita sanota. En nyt oikeesti kuole. Please! Please! Ei PvP master. Tosiaan, mitä mä näen noin hyvin tästä? Koska mä katson toisella FOVlla. Et oikeesti lyö mua. Saatet. Sokli. Oikeesti! Mä menen tappaa enää. Mä syyn yrittää viereen. Mä menen kyykkyset, ne ei nää mun. Mitä menet tappaa se tyhmä pelaaja? Se on ihan botti. Kuka lyö mua eka saa kuolla? Kuka? Mitä ihmettä? Tapoin sen pelaajan. Kombo. Se osaa kombo, let's go. Tai ei se oo mikään let's go, mutta... Kuole! Mitä? Se häksä! Mä synnyin sen viereen! Sekin pelaaja botti. Mä synnyin sen viereen!
nopee! Se on Minecraftin nopein juoksija. Saakeli! Ei! Kuole sekin botti! En mä näe mitään. Näänpäs! Vitsi, kyl mä näen. Sekin botti pelaajaa. Et saa koskaan kiinni minua, koska mä olen. Please, lopu tuli! Ei! Tää on paha! Miten mä selvisin? 1,5 HP! Jos te ihmettelette tätä, mä pelaan niinku silleen, että näppäimistö on niinku missä normaalilla ihmisellä olisi hiiri, niin mulla on toisinpäin pelaa mitä normaaleilla ihmisillä. Että tää hiiri on toisella puolella, niinku muut pelaajat pelaa, niin et se on niinku toisella. Bibibimaster! Ei! Mä koitan toisinpäin, miten niinku normaalisti pelattais Minecraftia. Mä oon tottunut pelaamaan niinku silleen, että niinku... Silleen, että joo. Aikuttaa vaikeeta. Eikä mennään tästä biistiin. Heppä. Mitä? Mä osaan enää hyppiäkään tässä. Mä osaan käyttää toisella päälle, että niinku normaalisti kuka pelaisi. En mä näe mitään! En mä osaa käyttää F5-tosta! Mä oon tottunut... En mä osaa enää... Jos mä saatais yksi tappo näin, niin joku... Se on bottipelaaja. Hei! Ei! En mä osaa juosta. Tapas se! Mä oon niin botti! Mä koitan niinku... Väärinpäin. En mä osaa normaalisti pelata. Ei! Kuole! Mä kirjoitankin tuolla vasemmalla vai... Oliko se vasen käsi vai kumpi? Ai. Mä en oikeesti osaa niinku miten normi-ihminen pelais vaikka. En mä oikeesti osaa. Mä pelaan toiselta kädellä. Tuo on toi sama. Ai, sori, mä pelaan vaan toisella puolella. Mulla on vaan haaste tässä menossa. Ei! Mä en osaa liikkua, please, kuole joku! Mun tappo! Yes! Mä sain tapoa toisella puolella. Mä pelaan niinku miten normaali... Mä pelasin äsken miten normaali ihminen. Ja se on mulle vaikeampaa, kun mä käytän toista kättä. Niinku... Mitä tää pelaa kädessä? 3 HP. Älä mua tappele, jos sulla on noin lovi. Tappo. Tää mitä mä pelaan mun... Et niinku... Tää on toisinpäin niinku vasemmalla tai niinku toisinpäin miten niinku normaali ihminen käyttäis. Ja mä oon ihan sika pro tällä. Hello. Se torsii tossa! Mä pelasin äsken. Nyt mä pelaan miten niinku toisel, et niinku normaali ihminen ei pelais, miten niinku vaan toiset ihmiset. Mitkä niinku mä pelaan niinku toisinpäin. Et hiiri on niinku toisin, mut niinku toisinpäin ja näppäimistö ja toi häksää varmaan. Ai kun tää tuntuu oudolta, kun niinku, kun mä... Nyt mä koitin äsken sitä, miten normaalit ihmiset... Iso.
Ai ei toi oo kovin paha. Paitsi että mä oon häkkeri. En mä oikeesti nyt ole mikään häkkeri. Dominate players because I'm too good. Ei! Mä katsoin, että toi olisi ollut semmonen milloin rautakamppeen, mutta ei se ollut. Se ei saa mua kiinni kutskoon. Sen takia mä oon vähän huonompi, kun mä niinku... Mä oon niin hyvä niinku toisinpäin, mut mä oon parempi kuitenkin, miten normaali ihminen teki. Joo, mitä jätkä? Mitä jätkä? XD Flex drop rub. Okay. Try hard. Woo! Woo! Try hard. Woo! Let's go! Liian easyä. Ai tää taas tää botti. Ei se kovin botti. Lä liian ruusenkin botti pelaa. Kattokaa. Mun on big brain. Jouskari tulee ja hyökkää! Woo! Ei, se on 2v1! Ei! Hou, tää on OP. Mitä mä edes sanon? Tää on tosi OP! Tää on oikeesti tosi OP:ta. Potti! Ho! Is peace. Ei oo! Miksi toi syntyy aina tänne samaan paikkaan? Miksi? Yes! Täällä on pelaajia. Ja nähtävästi ne tappelee keskenään. Kato, että se olisi ollut pelaaja. Ei, mä haluaisin saada noin kiinni, mutta kun mä oon niin hidas. En mä oon paras. Mä oon voittamaton. Oikeesti, mitä toi pelee tohon eteen? Älkää kertoko tolle, en mä oon sen takana. Kesti, kuka kerto? Joku kerto sille, joku teistä varmaan. Vai oliks se joku toinen pelaaja, joku toinen täällä? Miten se teki 2 hopeata tämä teä? XD Miks mä oon näin potti? Ei vissi tää. Skibidi pop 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 yes yes skibidi tavio tete skibidi pop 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 yes yes skibidi. Mr. Beast. Oikeesti, kun se oli niin... Hei, te ette tiedä, kuin hyvä tää on! Timo, nyt oikeesti! Miksi ei usko, et voisit tiimatakin jokukaan? Mä haluun... Harvi, et mulla ei oo mitään äällä tanssi. Kattakaa mä tanssin vielä. Tulkaa tänne. Se näyttää niinku mä täällä... Et niinku... Tiia opetti. Mitä tää nyt on? Ota se miakka! Ei. Kakka. Ei. Meleisen! Jos se saa mun tapoa, mä huudan. Pöp! Mä menen nyt battle. Beta games. Skibidi pop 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 yes yes skibidi tapio tee. Miks meidän pitää olla tiivissä? Missä? Ne on jo saanut yhden pisteen avas.
Sukipotti, sukipotti. Mitä sä täällä teet? Brr, skibidi pop pop pop, yes yes. Skibidi tabi jo titi, skibidi pop pop pop, yes yes. Ai näettekö, mä oon paras sniperi maailmassa. Mä oon oikeesti, mä oon ihan oikeesti ihan sikahyvä ampumaan jousipyssyllä. Kattokaa nyt näitä liikkeitä, kattokaa, kattokaa, näittekö? Tilatkaa, tuohon pitää tilata oikein. Ouu, oh, mä oon liian hyvä vaan, mä oon vaan liian hyvä sekin pelaaja. Timanttityyppi vaan täällä kakkakitillä. Brrskibidi. Pop! Champaperit gemoodi päälle. Pip pip, pip pip. Hei, tappomoodi päälle. Katsokaa mitä mä teen. Ei, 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 ei tiedä. Laita se kuutio siihen! Laita, laita! Miten se osuu muhun? Ei oo! Kuka kakkapieru täällä on? Toi me voitetaan helpolla. Jos joku kuolee tolle, niin se on huono pelaaja. Kuka nyt kuolee tolle rautatyypille? Mä tappaisin ton rautatyypin helposti. Mutta kun se juoksee pakoon! Oikeesti, kun tuolla ei oo tilaa niin paljon, niin mä en voittanut sitä. Ja kuitenkin... Mitä tää heittää nyt roskaa tänne? Tuuletaan leviiden viiri, tuuletaan leviiri, tuuletaan. Sä luulet, että sä voitat, mut niin sä luulet. Kaikki luulee, ne voittaa mut. Mut ei, ne on ne vähän väärässä. Brrskibidi pum pum pum, jösskibidi. Jos mä osun pelaajaan tälleen, niin sun pitää tilata mun kanava youtube.comissa. Kato, se lähtee mun XP:ssä, et osunko mä. Au! Au! Mä osuin! Mä osuin! Näittekö, kun se XP meni täyteen? Se tarkoittaa, että mä osuin! What? Woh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 
te? Oh! Oh! Oh my god! Miten? Mitä? Oh! Oh, mä oon paras! Mä oon paras! Kattokaa, mä voin uudelleen koittaa. Näette, kattokaa mun XP:tä. Se menee täyteen aina kun mä osun jousella. Kattokaa nytte, mä näytän. Mun XP on nyt nollalla ja kun mä ammun jousipyssyllä osun, kattokaa tohon, niin kattokaa, se meni täyteen. Niin, nyt se menee tolle alas. Mä osun, sun pitää oikeesti tilata mun kanava. Mä en huijaa. Näette mun XP:tä? Kattokaa vaan. Kattokaa perään, että mä mun XP:tä. Mä osuin, mä osuin tohon kakkia. Mä osun täältä jonnekin, kun mä ammun tolleen. Sun pitää oikeesti tilata. Mä en pränkkää, sun pitää tilata. Oh, mä sain 3 code bridgeä, eli jumala. No mä tein sen, niin sun pitää tilata mun. Osuinko mä oikeesti? Aina kun sä miakallakin, niin okei. Okay. Mutta aina kun sä jousella, niin se niin menee täyteen. Otetaan, että se menee alas. Sun pitää tilata, jos tää nyt menee. Pitää tilata. Miten onnekasta? Nyt se on silleen, kuka mun ampu? Kuka mun? Mä ampuin toiselta puolelta maailmaa. Nyt se pelaaja varmaan luulee, kun mä osuin siihen, niin nyt se on silleen, Mä oon paras pelaaja. Mä oon oikeesti paras pelaaja. Pörski meni bububub, jes. Jos mä osun tohon, sun pitää tilata. Tosi lähellä! Brand new shoes.
Haluatteko nähdä speed teiliä? Joka. Amanin patti! Miten mä asuin tuolla? Mä en oikeesti! Mä oon häkkeri! Miettikää! Mä asuin tälleen! Kattokaa tälleen! Mun XP on täynnä nytte! Kattokaa, ottakaa! Kohta se menee varmaan. Mun pitää tappaa tää pelaaja oikeesti. Se on tosi huono skini. Aina kun sä lyöt, se menee täyteen. Mut niinku aina kun sä osut jousellakin, niin se menee täyteen ja joo. Tää on derppipritkeä. Se on tosi mahdotonta! Se on melkein mahdotonta. Ja haluatteko nähdä melkein mahdottoman Minecraft-pritkeen? Kattokaa se niinku laita kaksi kuutio ja sitten täällä ei pum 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 pff. Pum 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 pum. What? Mä mä oon vähän botti tossa, älkää välittäkää. Ai, hei, hei! Timanttityyppi havaittu. Mitä? Sieltä tulee kaksi pelaajaa! KB, knockback! Miks toi ampuu mua? Mitä noi? Noi vaan lällyttelee meille, kun ne on voittamassa. Kuulkaa, ei ne voi tietää voittaa, kun ei kannata lällytellä. Siinä on vaan, et ei kannata... Siinä, nyt te kuulitte, että ei kannata lällytellä. Brrkkibidi bububub jes jes kibidi. Ooo mä tein tuplako! En tehnyt oikein. Kulmi kuusk. Tuolla on samanlainen skini mitä mulla, mut ei ihan sama. Se olis vähän samanlainen. Brrskibidi bububub mulla on parempi. Mulla on parempi ei nimi. Ei nimi. Se apuu johonkin ylös ja sit. Kattokaa, näin nostutaan pelaajaan. Saa mut 500 kertaa ilmaan. Eri suuntiin. Jos tää osuu, sun pitää tilata. Johonkin suuntaan, jos tää osuu, sun pitää tilata. Kattokaa mun XP:tä. Se menee kohta ylös. Please, mene ylös! Mä oon paras aimer. Mulla ei oo aamuksia enää! Luuleeks toi, mä oon botti? Miks sä oot noin huon? Ne on silleen... No, kattokaa, mitä noi vastustajat sanoo. Miks sä oot noin huono jouskari? Oho. Ottakaa, kattokaa mitä nää vastustajat sanoo. Tää vastustaja, tää yksi rautatyyppi. Miks sä oot noin huono jouskari? Sitten tässä on minä. Ai, on vai? Toi tyyppi, kuka kuoli äsken, se oli noin. Noin mä oon aina, kun... Onks toi vastustaja? Jotenkin se on. Kattokaa, nää vastustajat on tälleen. Miten te ootte noin huonoi? Ja sit mä... Ai ollaan vai? Let's go! Kattokaa nää joku, se rautatyyppi on nää tyypit, millä on rautakamat tai nämä, niin on silleen, miksi sä oon noin huono jouskari? Siin mä oon tälleen, ai on vai? Kattokaa mä näytän niille, siin mä näytän niille, kuin hyvä mä oon. Ja mä kuolin. Mut tälleen kattokaa. Mä oon silleen, jouskari, miksi sä oon noin huono? Ja sitten, mä oon silleen, ai oo vai? Ja sit mä sanoin silleen, no niin ootki, et saisi tapettua mua. Ja sit mä tapasin ja se oli silleen, mitä ihmettä? What? Kattokaa. 360. Ja mä kuole. Mä oon botti. Tätä! Hei, kattokaa, siellä on vähän... Se on pelaaja. Hei.
ajaa. Tapa se, ammu sitä niin paljon kuin sä saat. Hälytys, hälytys, hälytys! Kato, sä oot näin, kato, näin, näin kun on joku noi pelaaja, nää mun tiimikaan mut hävii. Ne paiskoo niitten. Ai mun pää! Ne rikkoo niitten kuulokkeet silleen. Ei mä rikkoin mun kuulokkeet, ei mun pitäny rikkoa, mä vaan suuttuin kun mä hävit. No tolleen. Voisitko sä mennä peliin mun lempimappiin ja oikeesti, miksähän samaan kakkumappiin? Se on oikeesti ihan roskamappi. Jos mä oh my god! 7 minuuttia eikä nää mitään saa pisteitä saan. Oh my god, miten huonoin. Täällä on varmaan huonoimpia pelaajia. Mä oon joku 50 paras Minecraft Bedrock Edition pelaaja. Tai 20 joku viides. Oikeesti. Tässä kuulette pari asiaa, mitä sun pitää tietää Minecraft Bedrockista. Et sä oot hyvä. Mitä sun pitää pystyä tehdä, jos sä haluat olla hyvä Minecraftissa. Elikkä, aloitetaan siitä. Jump knockback. Elikkä, aina kun sä hyppäät, sit se pelaaja on tossa. Aina kun sä hyppään, niin sä et ota, jos se lyö sua, kun sä hyppäät tosta vaikka, niin kun sä et ota mitään damagea. Tässä on... Ottakaa, mä näytän teille vähän tuolla. Elikkä täällä vähän ylempänä, mä kerron teille. Tässä on vastustaja ja tässä on minä. Eli kun se tekee sun normaalisti knockbackia aika paljon, kuten näette, mä lennän tänne. Mut jos sä hyppäät silleen, että sä oot niinku tässä vähän keskemmällä, missä nää alussa, kun sä rikot nää, niin siitä sä niinku hyppäät silleen pum, niin sä et ota mitään knockbackia, niin tää on hyvä tietää, että sä voit niinku pelaajia. Niin mä teen tota aina, niin mä en ota knockbackia, mut se on aika vaikee. Eli seuraavaksi sun pitää osata jump bridgeä. Ja tiedättekö mitä muuta? Te ootte silleen, no mitä muuta, ei kun ei ole vaikee, vaan mitään jump bridgeä. Teidän pitää tehdä pitää oppia 360 jump bridgeä ja mä osaan sitä. Ennen kuin sä niinku teet tälleen pum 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 ja niinku jatkat sitä, niin se on aika se on aika hyvä tietää, hyvä oppia. Siksi mä oon aika hyvä, sen takia mä luulen, että mä oon joku 20. Ja kolmas on kombo. Sun pitää olla hyvä hiiri ja mä voin klikata 10 klikkausta, niin mä voin tehdä 10 komboa helpommin. Eli noin, kuten näitte, mä en ottanut knockbackia, kun mä hyppäsin tosta. Te ette varmaan nähnyt. Eli näytetään teille uudelleen johonkin pelaajaan. Ja sun pitää oppia, aina kun sä on portaita, sun pitää spämmätä sun hyppyä, mistä sä hyppää, niin sit sä pääset ihan sikana nopeammin. Toikin kannattaa tietää, että sä pääset niinku, kattokaa näin pakoon. Tolleen. Ja teidän pitää oppia silleen, että niinku voitte mennä pakoon jumpritkellä, eli tolleen, mitä mä just tein. Jos te haluatte oppia ton, niin no mä kerron teille, miten se voi oppia. Aluks normi, tälleen, kattokaa, normi jumpritke, eli tälleen, kattokaa. Ja seuraavaksi sun pitää laittaa tätä seuraavaa, että sä niinku teet noin. Ja sitten sun pitää vielä oppia 360 toi. Bridge. Tai ei sitä ehkä tarvi, mä en. Ei sitä tarvi, mutta niinku se auttaa sua enemmän. Se on niinku parempi. Eli tälläin sitten sä haluut saada tämmösen. Sit sä haluut niinku aimata 36 jota tähän. Ja sit sä haluut laittaa niinku hitaasti tähän tälleen nopeasti. Ja sit sä alat niinku tekeen tän. Ja sit sulla on helpoin tehdä, jos sä opit noin kaikki, mitä mä sulle sanoin. Elikkä näin, kattokaa. Ja noin. Elikkä siinä on sulle vähän opetusta.
Eli jos sä haluat olla paras Minecraftissa. Eikä. Sun pitää oppia tämä breed. No ei sun oikeesti tarvi. Tää on Minecraftin hauskin breed. 360 breedke. Minecraftin helpoin breed. Okei, en nyt oikein. Ja jos sä haluat olla paras Minecraft-pelaaja, sun pitää oppia tekemään 52 komboja. Oikeesti. Joku on tehnyt yli 50 kombon. Ja siinä on sulle jotain juttu, jos sä ees haluut tietää, niin joo, elikkä 3 kuutiot, tai voit sä enemmänkin, koska kannattaa laittaa enemmänkin, niinku enemmän kuutioita. Ja jos te haluatte tietää, että miten voi miten mä voin 8, tää hiiri maksoi 8 euroa, tai mä tilasin sen. Niinku, miten tää on näin hyvä, vaikka se maksoi 8 euroa? Mä tilasin sen, niin se on aika hyvä. Se voi klikata 10 klikkausta, jos sä butterfly klikkaat. Ja perhos klikkaat. Sen näette. Ja sun pitää olla hyvä eimaamisessa. Eli harjoittele jotain sun kavereita päin vaikka, tai sit sä voit tulla tänne pelaa vaikka munkaan, niin jos sä haluut, niin mä voin opettaa sua. Mä voin opettaa sua tekeen pelaa Minecraftia, jos sä haluut. Ja miten sä voit olla hyvä parkkourista? Sulla pitää olla aika, niinku että sulla on hyvä aika parkkourata silleen. Mä näytän mitä se aika tarkoittaa. Tehän tässä nyt äkkiä parkkourata. Rikotaan tästä nämä. Tohon noin tehdään tästä 3 hyppy. Oho, sun pitää harjoitella speed jump breedkeä tähän oikeesti. Muuten sä et voi tehdä niin hyvin sitä. Eli kun sä haluut parkkourata, sun pitää olla aikaa. Elikkä aika niinku tälleen, kattokaa. Miten sun kannattaa? Kannattaako sun spämmätä tälleen vai tälleen pitää pohjassa näitä? Vai kannattaako sun tehdä näin, kattokaa? Sun kannattaa pitää niinku pohjassa, niin se on helpoin tapa. Tossa on teille opetuksia. Anna vielä yhden, mikä pitää. Elikkä 360 parkour. Ja sulla pitää olla nopee, että menee nopeesti, tälleen nopeesti, että on ihan hyvä. Että sun pitää niinku olla niinku nopeesti, että sä voit tehdä sitä. Kattokaa näin. Oho, mulla ei vähän huono se, mulla on surkea. Eli noin kannattaa ainakin pelata Minecraftia. Että se on vähän juttu, että jos sä haluat olla Minecraftin paras pelaaja. Ja mä oon joku 25. Varmaan. En mä tiedä. Tai mä oon ehkä joku 50. Kun en mä niin hyvä oo, mutta kyllä mä oon aika hyvä. Mulla on hyvä aimi. Ja miten sä voit tehdä sun aimiä paremmaksi? Sun pitää aimata niinku miten mä teen. Eli mä näytän teille. Mä menen tänne tasaisemmalle alueelle. Jos sä haluat saada aimia paremmaksi, eli tästä jousipyssylampumissa, sun kannattaa aluksi mennä tälleen vaikka sun kavereita päin tai mua päin, jos sä joskus haluat pelata munkaan. Niin jos sä haluat koittaa niinku Oottakas, sun pitää muuten maksaa 8 euroa Realms plussaan, jos sä haluut pelata munkaan. Että niinku, se on vähän tyhmää. Mut tähän ei maksa, tähän taitaa maksaa myös joku 8 euroa, että sä voit pelata tätä. Se Realms plus, mut niinku, ei se maksa paljon, se maksaa vaan 8 euroa.
Se maksaa mitään 100 euroa. Onks mä näitten beissillä vai onks mä omalla beissillä? Mä oon omalla. Okay. Jos sä, nyt mä annan ne ohjeet. Eli sun pitää harjoitella ampumista niinku et sä voisit ampua niinku korkealle, et sä niinku hyppäät tälleen, niin sä voit ammua kauemmas. Niin silleen sun pitää opetella, jos sä haluat kauas ampua tälleen, kattokaa. Jos sä, kuten mä osuin tohon, niin jos sä haluat olla hyvä, sun pitää, sä voit aluksi tehdä näin, että sä niinku yrität seinän takaa. Tälleen vaikka jotain zombia vastaan, tai jotain, jos sä et tänne tuu, niin jotain. Niin sä voit vaan, sun pitää tietää toi, että se menee kauemmas, kun sä hyppäät. Sun pitää tietää, kuinka monta kuutioa se on. Tai ei sun tarvitse tietää, mutta se on niinku suunnilleen, vaikka tää on suunnilleen noin 20 kuutioa mun mielestä. Niin sun pitää miettiä, kun jousipyssyn norminuoli menee joku 15, joku 30 kuutiota maksimissaan. Ja hyppäämällä se menee joku 80 kuutioa maksimissa. Ja jos sä ammut ylöspäin ja hyppää, niin se voi mennä vaikka, se voi mennä 130 kuutioon. Sun pitää miettiä, että kuinka monta olis noin, kuin pitkä tää olis, että sä voit tietää. Elikkä normi sä voit, että miten sun kannattaa, eli näin. Vaikka tota pelaajaa mä voin ampua näin ja mä en osu siihen. Niin sun pitää niinku miettiä, että miten sä voisit osua vaikka tohon tuolla, kuten näette. Mä aina mietin, että niinku vähän sen ylöspäin sen pelaaja, vähän niinku sen päähän sitä pelaajaa. Niinku kattokaa tälleen, vaikka totakin mä voisin tossa ampua. Niinku tossa sulle, miten sä voit olla hyvä jousipyssy. Ja jos sä haluut olla häkkeri, niin kattokaa tää. Tälleen. Mä oon jo käyttänyt mun nuole muuten. Ja yks musa antaa sulle supervoimi. Sen nimi on Dan... Mikä sen nimi on? En mä enää muista sitä. Se alkoi jollain D-llä, mutta en mä enää muista. Pitää kattoa. Se antaa kuulemma sulle voimia, niin sitä kannattaa kuunnella. Mut mä en nyt muista sen nimeä. Se oli joku Danslevide. Jos sä laitat sen 10 tunniksi, niin se on tosi... Sä oot ihan tappamaton. Joo. Melkein tipuu. Tässä näette, miten mä voin tappaa kaiken. Nyt te tiedätte, miten mä tapan kaiken. Elikkä, jump knockback. Tän takia mä niinku teen näin. Ja sit aina kun se lyö, mä niinku hyppään, niin mä en ota knockbackia, eli tönäystä taaksepäin. Niin tälleen, mut kyllä mä välillä, vaikka se ei osu, vaikka se ei muhun ees ammukaan tai yritä tappaa, niin silti mä teen sitä. Vedessä sun pitää tehdä niinku näin, mennä sen sisään, sit yrittää täysiä. Sun kannattaa olla kuutioita. Nyt sä voit olla paras Minecraft-pelaaja. Jeep. Noin mä pelaan aina. Eli jos te haluatte tietää, miten mä oon häkkäri, niin siinä tiedätte nytte. Tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää näitä hienoja opetusmaihtavia opetusvideoita ja toi menee slow pritka. Ei toi oo slow pritkaamista, mut niinku toi on slow jump pritkaamista. Slow jump pritkaamista, mikä... Toi on vähän outo nimi, mut niinku... Se on nyt vaan pelin nimi. Peli on keksinyt sen nimen, en minä. Joo. Jos te haluatte tietää, miten sä voit tehdä kaikki noit, et niinku jos sä et kaikki noit samaan aikaan jump-britkaa, niin sä voit jump-britkaa. Sun pitää niinku pitää sun hiirtä pohjasta, tai mitä vaan, vaikka Xboxin tota ohjainta. Mä näytän teille nyt ohjaimella, ottakaa. Oottakaa, mä oon vähän botti. Tää on näin vähän hitaamalla, niin joo. Kattokaa. Oikee se!
Okei, otetaan. Mennään uuteen peliin. Mä näytän teille, että miten... Se voi niinku helpolla, jos sulla on vaan hyvä toi nopeus tuolla ohjaimella. Niin se voisi helpolla tappaa. Jumpaperit, kato. Tää on mun lempimappi. Let's go. Se on minä, jee, yeah, ja minä menen voittamaan kaikki. Jouskari menee I am making a video. Eli video. Video. Näkee, mä oon tekemässä videota. Ja mä näytän teille tällä mun ohjaimella, jos se haluatte tietää, niin joo. Niin, kun mä jumpaperitkan. Ja mä oon koittanut mun surkeimmalla hiirellä, mitä mulla on. Ja silti mä sain täyden jumpaperitken joku ihan sikakuutiota. Niinku... Sä voit tehdä noin helpolla sitä. Ei sun tarvi mitään. Ei sun tarvi mitään häkkejä olla. Sä voit vaan pitää pohjassa niinku sitä sun hiirtä vaikka. Sä voit pitää vaan pohjassa sitä, missä sä laitat kuutioita. Niin pohjaa vaan sitä niin, ja silleen niin. Joo. Elikkä niin mennään koittaa tällä ohjaimella. Kattokaa. Niin mä pelaan tällä ohjaimella. Elikkä, kattokaa. Oh, kattokaa kuten näette. Tässä on, se näkyy, että mä pelaan ohjaimella. Näettekö? Mä teen jumpaperitkin ohjaimella. Se on noin helppoa. Sä vaan pidä pohjassa, mistä sä rakennat. Ei sulla tarvi mitään tälleen. Kattokaa. Jos sä koitat niinku tälleen, kattokaa. Ottakaa hetki. Kattokaa, mä näytän. Jos te kuulette tätä hiiren, niin tälleen. Kesti, mä en osaa enää pelata. Ei se toimi noin, että sä niinku spämmäät sun hiirtä. Se pitää olla pohjassa. Se ei mikään drag click hiiri, että sä niinku vedät ja saat klikkauksia. Ei se mikään tarvi tommosta olla, sä vaan pidä pohjassa. Ja butterfly klikkaamiselle, eli niinku tupla klikkaamiselle, niinku silleen, niin joo. Ja jos sä ihmettelet, miten mä voin tehdä näin. Mä oon harjoitellu noita 360 jumpaperitkeja ja parkouri, niin mä osaan tehdä noita. Sun pitää niitä harjoitella ja koittaa vaan tätä. Ja miten mä voin klatsata niin hyvin, eli vaikka tälleen, kattokaa, jos joku pelaaja lyö, niin tähälleen tehdä niinku, että sä et niinku, sä niinku tälleen, kattokaa, tolleen, et niinku se ei niinku, et se, ottakaa, niinku, se niinku tönäisi sut jonnekin. Niin sun pitää niinku laittaa kuutiot sillä, että sä et niinku voi tippua sinne. Voidikin vaikka. Tuuletaan levide. Ja jos sä haluut olla niinku tälleen, kattokaa, että sä niinku teet klatsin, miten mä niin teen. Kattokaa tälleen. Ottikaa. Et sä niinku laitat... Mä näytän teille uudelleen, kun mä äsken mä olin vähän potti. Ja tälleen laita, mitä mä voin. Mitä kattoo momentumi, eli aikajuttu. Ja niinku miten mä voin, mihin kohtaan mun sun pitää. Älä tähän ylös, jos saa mut ylös tälleen, niin ei se toimi. Kuten näette. Jos saa mut keskelle, niin se ei toimi myöskään. Mut sun pitää niinku... Tähän reunalle tälleen ampuu, niin kattokaa, sä voit tehdä sitä helpoisten. Elikkä tos on miten mä oon näin hyvä pelaaja. Joo, muista tilata ja joo. En mä vielä lopeta kuitenkaan. En. Sitä luulit vaan jonkun syystä. Ja miten mä voin tehdä 360 silleen, että mulla on tää nopealla, kun tämä sanoin joku 10 vuotta sitten. No ne ehkä ihan 10, joku pari minuuttia sitten. Tön! Kä? Joo, sun ei tarvi, niinku, mä en ainakaan voi katsoa, niinku,
Aina mä teen niinku tähän, laitan tälleen, kattokaa kuution tähän reunalle. Niin tolleen kannattaa ainakin pelata. Hei, toi on toi sama tyyppi vastustajissa. Ei joo, joo. Oliks se meidän tiimis vai vastustajissa en viime pelillä? Toi, mikä tää on? Tää 6N66. Ja te ei varmaan ihmettelette, miten mä voin tehdä näin, sillä mä en osu tohon kuution. Pitää katsoa taas sitä momentum. Mikä momentum? Momentum, eli aika. Sun pitää niinku osu tähän reunalle, mä tähän ylös. Tähän ylös, tai alareunalle, tai keski, niinku tolle reunalle. Ei oo väli mikä reuna se on, se voi olla oikea tai vasen. Sillä ei oo mitään väliä. Ottakaa vaikka. Oho, toi meni. Jos sä ihmettelet vielä jotain, että miten mä oon niin hyvä. Mä oon vaan harjoitellut 2 vuotta Minecraftia. Ja jos sä vasta aloitat, jos aloitit Minecraftin vasta tänään, niin sä voit olla jo heti voit jump brickata, sitten kaikki brickata. Eli mä oon level 14 tässä jo, että se on aika paljon. Joo. Ja se ihmettelette, miten mä oon näin ison levelin jo, vaikka mä oon tehnyt niin vähän videoita tästä. Mä oon aikaisemmin tehnyt mun tietokoneja tästä. Mä oon mun tietokonekäyttäjällä pelaan kai. Niin mulla on sen takia niin paljon, kun mä pelaan mun tietokonekäyttäjällä. On pelannut, niin mulla on joku valmiiksi level 10, tai oliko se 2. Niin kattokaa, toikaa ei voi klatsata, kun sun pitää kattokaa. Sun pitää niinku olla hyvä aika ja katsoa, mihin kuution sä haluut. Haluatko sä vaikka tähän? Eli tolleen mä en kattonut, mihin kuution, niin mä haluun nyt itse. Sun pitää olla vähän tilaa, että sä voit tehdä ton. Ja sä varmaan ihmettelet, miksi mä teen näin. Ja mä niinku pääsisin nopeemmin, kattokaa tälleen. Mä voin hypätä ja mennä tästä näin. Ja niillä on jo 3 pistettä, että mennään voittaa. Ja jos sä et haluu tehdä niin, miten mä käskin, että niinku tähän reunalle, voit sä kyllä tehdä noille vaikka ylhäälle tai alhaalle tai keskelle, mutta se on vaan vaikeampaa, se on vaan vähän vaikeampaa. Niin joo. Jos sä haluut helpoiten tehdä noita, niin sun pitää harjoitella. Harjoitella vaan, mitä mä sanon, niin... Joo. Mä oon tällä hetkellä 46 tilaajaa YouTubessa ja Twitchissä 7 seuraajaa. Ne on aika hyviä ainakin mun mielessä. Kun niinku vuodessa on ihan 40 tilaajaa, joku 50 tilaajaa. Aa, heippa pelaaja. Kuten näette, momentum. Miten mä pääsen näin, kattokaa, että mä en niinku tipu tonne. Tälläin. Mä butterfly klikkaan, elikkä niinku... Kun kahdella sormella niinku ammun. Mä laitan YouTubeen tosta videon. Miten mä klikkaan. Se onko varmaan siellä jo, mä en tiiä. Elikkä, kuten näette, miten mä teen tää kombon. Mä en butterfly klikkaa, eli niinku tupla klikkaa. Mä teen niinku normi klikkaan yhdellä klikkauksella. Ja jos sä haluat tietää, miten mä en kuole koskaan, niin sä vaan teet noita kaikki, niin sit säkin et kuole. Kattokaa nyt, tää ei mene niinku miten mä teen, niin toi tapetaan. Niinku... Ton toki mä oon ihan voittamaton. Niinku tää otsikon nimi on! Sä varmaan klikkasit sen takia, kun sä haluat nähdä, että mä oon ihan voittamaton. Tolo Alex, mä en haluis... Joo! Mä haluis tappaa tuota, kun sillä on vähän laginen netti. Tappaisinko mä sen? Kattokaa, ei se osu muhun, kun sillä on huonompi netti. Mä haluis tappaa sitä. Kun niinku, tuolla on muitakin pelaajia. Ja kuitenkin... se teki klatsi! Se osaa tommosta! Hyvä, Alex!
Mut mä osaan kyllä Jump Brit G Alex, mut niinku... Kyllä säkin osaat tota. Kyllä sä osaat britkata. Mä haluis tappaa nyt tota. En mä halua tappaa. Mun on pakko. Sillä on timanttikamat. Se on isolla, kovalla työllä saanut timanttikamas. Ja sit se kuolee, kun mä tapaan. Tappaisinkohan mä sen? Ehkä te haluisitte. Mun niinku... Jos sillä on huonompi netti, niin sillä on enemmän vaivaa saada noin timanttikamat. Ei, Alexin tiimikamu tulee tänne. Kuten näette, mä butterfly-klikkaan. Meillä on 5 pistettä. Annettaisiko me tolle Alexille voitto? Mä en haluis, kun niinku, se ei oo niin hyvä, mitä minä. Kun niinku, se lagaa enemmän, kattokaa nyt. Se haluis ehkä voi. Oh! Se tiimikamu ehkä on vähän aggressiivinen mulle. Joo. Toi Alex yritti ampua mua, mut se ei osunut. Jos sulla on Alex tai Steve, sun lagaa enemmän. En mä haluis tappaa tota oikeesti. Mut niinku, jos se haluis voittaa, jos se olis sen eka voitto, kattokaa se missaa. Ei, en mä haluis tappaa sitä. Mun on ehkä pakko. Se on kovalla työllä saanut timanttikamat. Mun pitää tappaa se, mun pitää suojella. Sori Alex. Mä oon pahoillani Alex. Ouu! Se selvis! Se selvis! Toi Alex selvis! Hyvä Alex! Hyvä Alex, sä osaat. Mä tiedän miksi mä sanon hyvä, mun niinku sillä lagaa enemmän. Niin mä haluis, että se niinku häviäi mulle. Niinku, mä oon sen päällä ja mä voisin hypätä sen alas. Sinne alas sen luokse, mut niinku, kattokaa nyt sitä. Se haluis ehkä voittaa. Kattokaa, se haluis ehkä voittaa. Se ehkä on kovalla työllä saanut noi timanttikamat. Ja sit se niinku menettää ne. Mä haluun lyödä sen yhden kerran. Oh, se tiimikamu agri. Sori Alex! Mä oon pahoillani. En mä oikeesti olis halunnut tappaa sua, mut sun pitää tehdä, kun tää on silleen, että ei saa tiimata. Jos sä tiimaat vastustajankaan, niin... Mut en mä olis halunnut tappaa sitä. Mut se olis tiimausta. Wow, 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 wow! Se kamu on vähän parempi. Niinku ei toi Alex mitään huonoa, se teki klatsin. Se ainakin selvis yhdessä kohtaa. Niinku... Mä en haluis ehkä tappaa sitä enää. Kun jos se... En mä halua ärsyttää sitä, että se niinku... Kun se, että se luulis, että mä oon häkkeri, että mä en haluis ärsyttää sitä. Että niinku se rageis ja tuhois sen jonkun näppäimisten. Kun se hakkaa sitä, kun se hävii mulle. Niinku... Joo. Kun sillä lagaa enemmän, niin mun parempi, niin... Mä niinku hyppään ja niinku, et mä en ota knockbackia. Se ei tiedä vielä tuommoista asiaa kai. Niin, joo. Siellä on joku pelaaja. Onks se toi Alex? Se on Alex, mä annan sen voit. Mä annan sen tappaa mut. Minne se meni? Lähti ei minnekään. Ai meni se alas. Onks toi se Alex? Ei, ei! Toi on sitkin aggressiivinen tiimi. Ei! Toi aggressiivinen tiimikamu! Klatsch! Ei! Se Alex ei vielä osaa ehkä klatschata, koska niinku, jos sillä ei ole niin hyvää hiirtä, pelihiirtä, niin niinku, jos ei osaa klatschata, ja mä tapoin ton kädellä ton. Niinku, mä en halua tappaa. Jos se on joku ekaa kertaa saanut Minecraftin, niin se on iloinen, niin... Miksi sitä sitten pitäisi ärsyttää? Mun pitää katsoa, kun mä oon X-leveliin. En mä voi ehkä katsoa. Ehkä mä en pelaa täysin enää kuin se Alex. Mä pelaan näin muita päin täysin. Se on aggressiivinen. Clutch. Pitää tehdä clutchi. Jos mä teen clutchin, sun pitää tilata YouTubessa. Alex. Alex skin.
Katsotaan, jos se vastais. Ei se varmaan vastaa, ei se tiiä varmaan mä sitä, kun ei sen nimi ole Alex, se oli joku Daniel joku, sen nimi niin jo. Mä haluun tappaa, jos se on saanut sen javan ekaa kertaa, eikö siis Minecraftin ekaa kertaa, niin mä haluis tappaa, mutta nää muut mä tapan täysiä kyllä. Momentun, mikä momentun, kun momentun. Jos se saa, hetkinen, katsotaan, se oli Daniel joku. Daniel Brian. Brian. 5994. 5994. Ja mä haluaisin tappaa sitä! Katsotaan. Katsotaan, huomaaks, että osaako se käyttää chattia? Se ei varmaan osaa käyttää, jos se ei osaa. Se kannattaa katsoa Jouskarin videoita. Ei se vastaa mulle. Mä menen ettiin sen. Et tapa sitä! Se on Alex! Se on mun kaveri! Eiku, ei toi oo Alex. Sori vaan, et sä oo Alex. Sori vaan. Pous. Mä tipuin, mä olisin tehnyt toi hieno. Jos toi Alex kuolee, jos toi Alex vastaa mulle, niin mä oikeesti... Mä annan se Aleksen kyllä. Mä haluisin antaa, jos se Alex on niinku saamassa pisteen ja mä oon siellä ainoastaan, niin mä annan sille kyllä saada sen pisteen, kun niinku se haluaa ehkä voittaa, niinku se lagaa enemmän kuin silloin sille jos kiinni, sillä on huonompi netti. Kattokaa katsojat, missä se Alex on? Ei, onks tää se Alex? Ei. Daniel-tyyppi. Missä se on? Missä oikeesti se on? Se on jossain täällä. Alex, sä oot tuolla hakemassa timanttikamoja. Niinku, ei se voi olla, siellä on nää muut. Se loi timanttikamat, se oli kerännyt täysin sen ne timanttikamat varmaan tosi vaikeesti. Ja sit se kuolee. Momentumma. Mä tapan nää muut, kun sillä Aleksilla on huonompi netti, niin mä haluun sitä täysiä pelata siihen. Puus! Ei! Mun tappo! Mä oon nopeempi kuin tää mun tiimikamu. Wuuu! Mä oon nopeempi. XD. Ai sori pelaaja! Mä en vedä urheilussa, en mä sanonut sulle mitään XD:tä. Alex, mä tuun pelastamaan sut. Hei, joku täällä on. Älä sano, että se on se Alex. No niin, ne kuitenkin voittaa. Muniku, mitä sä täällä teet? Se yritti mennä piiloon. Huonoin piilopelaaja ikinä, mikä meni piiloon. Miten mä menen muuten noin? Kattokaa, näin menee noobit, kattokaa. Joka näin. Bedrock Editionissa. Ja näin menee Proot. Bedrock Editionissa, kattokaa. Vees. Sori, jos sä oot se Alex, mut mun pitää tappaa sut. Leo, ei toi jos se Alex. Pum! Momentumi. Sä haluut tänään 3. Oottukaa. Mä teen näin, mä en kato maahan koko aikaa. Mä niinku katon eteenpäin, niinku, että mä pääsen nopeemmin. Tällain, kättykää noin. Se Alex ei oo varmaan niin hyvä pelaamaan. Niin mä haluun tappaa sitä.
Se varmaan lähti. Ei se varmaan lähtenyt, mä en oo vaan nähnyt sitä. Mä en saanut sitä yhtä kuutia. Ton takia kannattaa aimata. Mä en edes kattona, mun pitäis. Ootteko nää track-klikkausta? Näin track-klik... Mä oon ihan botti, mä track-klikkaan 5 klikkausta. Jos sä haluut klatsata paremmin, niin sun pitää ottaa drag-klik hiiri, mikä voi drag-klikata hyvin. Kattokaa näin. Tää ei oo hyvä, sitten ette joo. Se klikkaa, drag-klikkaa 5 klikkausta ja butterfly klikkaa 10. Kattokaa, mä ärsytän mun tiimikamoja. Nää mun tiimikamot on tehnyt ihan hieno juttu. Ei tää mikään huono ole. On tää aika hyvä muuten. Tälleen kannattaa mennä... Tolleen kannattaa, se niinku meet tolleen, niin nyt on vaikeampi osuus suhun. XD, pelaaja, XD. Sigma. Kattokaa. Haluatteko nää bro-momentin? Ei toi ole bro-moment. Ei toi ole bro-moment. Ei. Ei, ette tuu tänne. Sekin timanttityyppi. Tipu alas timanttityyppi. Paras pelaaja maailmassa. Sekin timanttityyppi häivyt täältä. Sain ne alas. Mä sain pari timanttityyppi. Jos. Mitä ihmettä mun katti teki? Mun kissa on ihan villinä. Se niinku on sillei... Wow, mitä nää on tehny? Mikä makaronileipä tää oikeesti on? On makaronileipä, mikä... Täällä on ihan sikana tilaa. Mikä on makaronikeitto oikeesti? Tää makaronikeitto maanantaissa täällä tapahtuu oikeesti. Mitä ihmettä nää on vastustaa? Toi on ihan sikaa hieno. Kattokaa nyt mitä pizzaperjantaita täällä on nyt tapahtunut. Kattokaa! Miks sä on näin hienon näköinen? Ai mä sain jonkun alas. Kattokaa, näin pääsee nopeammin. Ai se toimittaa sen. Tää toimii. Kaikki menee vaan näitten perässä, kun ne vois, ne ei tiiä momentum, ne ei tiiä momentumia, et niinku sun pitäis olla hyvin aikaa. Mä teen niinku tähän tämmösen yksinäisen pritken. Mennäkö tämmösti tee? Me ollaan saatu. Se Alex on lähtenyt vaan. Se on saatota. Mä niinku sanoisin niinku, että se Alex, niinku se jos se osais tota, niin se oli hacker. Jos Alex saisi Samp-ritkeä, niin Alex olisi hyvä pelaaja. Hyvä pelaaja, että osaat Samp-ritkeä, eli minä. Mä oon ihan poska. Mä oon ihan roska. Kissa on ihan sikapelottava. Se niinku on silleen... Mitä tää tekee? Ei, se menee mun pritkeä! Jee, miten kivaa! Se menee mun pritkeä pitkin. Mun pitää... Ei mun pitää tehdä mitään. Me päästään toi...
Let's go! Mene. Go. Onks sä itteessä? Nyt äkkiä! Ei! Steve! Mä oon pahoillani Steve! Täällä on Stevekin! Ei! Mun on pakko tappaa Steve. Se Alex oli huonompi. Kun Alexkin lagaa enemmän oikeesti. Väistykää nyt siitä edestä. Ei tänne voi pelata enää. Kattokaa nytte. Onks teidänkin mielessä ärsyttävää koko ajan, että nää mun tiimikamot on, ei tekee vaan tälleen, kattokaa. Älkää kaikki nyt menkö sinne silleen, vau, me päästään ulos. Jos me päästään. Mitä nää mun... Mä rikon tätä vähän. Kattokaa, speed mode! Mä rikon Minecraftin taas. Joo. Ja sit kun sä laitat uudelleen, se menee taas täkki. Elikkä. Kattokaa, me saa loputtumaan tästä. Otsas näkyy. Kattokaa. Mä oon käyttänyt melkein stackin. Oh, makaroni! Mitä tekstit on? Mitä mun kissa touhua? Aadilla 24. Nyt me hävitään mun. Oli sanoa, että jos me hävitään, mä olisin karjus. Mennään uuteen peliin. Ja tää aha näyttää tosi hienolta. Kattokaa nyt tätä. Mut mitä me... Miksi... Ei. En mä jaa. Nään tonne. Kattokaa. Jouskari on häkser. Tiesittekö, että jouskari on häkser? Häkser. Mikä on häkser? Sanokaa, jos laittakaa kommentteissa, mikä on häkser. Se on häkker, ei mikä häkser. Jos sä sanot häkkeri häkseriksi, niin en mä tiedä. Xbox. Xob. Pysähy nyt, Xob. Ei se ole Xbox. Mä katsoin, että se oli, sen nimi olisi ollut joku Xbox. Sori pelaaja, toi vähän huonompi pelaaja, en mä tapaa sitä. Mikä te haluisitte, niin en minä tapaa. Ei se edes yritä. Mulla on haaste. Ei saa tappaa pelaajia, paitsi jos ne ampuu sua tai alkaa tappaan sua. Tää on vaikee, mä en voi tappaa vaikka tuota. Mä haluaisin tappaa tuon jousipissä tyypin, mutta kun se ei... Se ei ala mua tappaa. Katsotaan nyt. Se ei ala mua tappaa. Me voidaan tappaa tää kyllä. Oh my god. En mä tapaa sitä. Tapaan tän. Mä tapaan tän. Kuole senkin botti! Tryhard! Woo! Tryhard! Tuolla on paras kit. Jos täällä on joku Steve tai Alex, millä on paras kit, niin mä en tapa sitä. Mä tiimaan senkaan. Paitsi jos ne ei osaa tiimata, mut niinku... Mä tiimaan niittenkaan. Joku jahtaa moi! Joku! Mitä? Kuka sanoo, että mua jah? Ei kukaan varo. Oikeesti, miks sä lyö niitä kädellä? Ne haluu nähdä, kuin lovi sä oot. Ja sinne alkaa niinku tappaa sua. Toi oikeesti vois tappaa, mut oikeesti ihan sika. Ei, oikeesti! Toi piti lyödä mut alas! Eikä sillä ees ollu miakkaa. Mikä sota vaivaa?
Mä olisin tappanut, mä olisin saanut ilmaisen tappaa. Ja miten niin mä melkein kuolin? En mä melkein kuolla, mulla on vaan 4 sydäntä, ei tässä mitään. Hei! Sinä! Nyt et... Oikeesti! En mä edes koskenut suhun! Kuka sanoi, että mä koskin suhun? Joku... Juuka. Ajattakaa, mä en aluksi tapa sitä. Sit mä alan tappaan sen. Mitä? Miten se pääsi tonne? Miten se pääsi yhteen koloon? Kato, ei se osu muhun. Ajattakaa, miten proot menee ylös. Niin, no, niin, en I running out of time. Nyt niin. Se yrittää sitä promui. Mut et sä näette, et sä nyt tee sitä mitä... Ai joo, tipu sinne. Kato sitä! Mitä sä just? Oikeesti. Hei, mulla on suunnitelma. Tää on Big Brain. Kuten tiedätte, kun mä momentumia, niin mä ajattelin, mitä aikaa mulla on? Mulla on 3, mulla on 2, mulla on 10 sekuntia. Mulla on 7 sekuntia nyt. 4, 3, 2, 1 ja 0. Eiku, mä aloitin vähän myöhään. Just joo. Mut mulla on Big Brain. Ei tiiä, mulla on isoimmat aivot. Mulla on 150. Mulla on 5000 plus IQ. Oikeesti. Mä tiedän mitä nää pelaajat tekee aluks. Tiedän hyökkääks niitä. Se on mun takana! Se oli mun takana! Oh my god. Hey Mr. Blood! Hey Mr. Blood! Hey Mr. Mr. Beast! Mr. Beast! Mr. Beast! Mr. Beast! Sekin mikä mikä bukka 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 bukka. Mä oon oikeesti 3 HP. Mr. Beast! 6000! Mä oikeesti voin tappaa. Mitä? Miten se selvis? Se vois tappaa, mutta oikeesti niinku ihan sika helposti. Mr. Beast, 6000. Tänne. Oikeesti, en mä ois lyöny sua, ja sä alat mua lyömään. Mikä tota vaivaa? Ei homo. Kattokaa, mä menen tän perään. Se ei tiiä, mä oon sen perässä. Sitten mä menen tänne. Ne ei tiiä, en mä tuun täältä. Kun mä tuun, ai... Mä oon niin dumb! Se on täältä! Mä oon oikeesti ihan dumb. Hei. Oikeesti! Lopeta! Hei. Sä yritit lyödä mua. Yritit tappaa mua. Sekin pelaa. Ei. Toka, mä ootan täällä, että se pelaaja tulee. Go! Toka, mä oon sen päällä, se ei tiedä, että mä oon täällä. Tietääks? Hei, mä voin... Kattokaa, mulla on suunnitelma. Kun toi pelaaja on... Miks sä liikuit? Eli, mulla on suunnitelma, kun toi pelaaja juoksee, mä oon niinku... En mä tiimaisin. Sitten mä alan komboon sen. Mä alan täysin komboon sen niin kovaa kuin mä voin. Mä alan sitter klikkaamaan. Sitter klikkaan ja sit mä voin vetää sen.
Mä jitter klikkasin. Mä jitter klikkaan. Jitter klikkaa, ota siitä, kuolet jitter klikkaukset. Huonoin klikkaus pelissä, huonoin klikkaus. Sit saa joku, se on huonompi mitä normaali klikkaus ja mä silti tapoin ton. Oh no, joku on mun Mitä? Eli, mulla on suunnitelma. Kun pelaaja lyö, mä meen, siellä on knockback miakka. Mä meen tähän, oho. Mä olisin juostuttua ja menin sen tohon veteen. Mä tapoin häkkerin täällä, jos te haluatte tietää vaan. Jos te ette tiedä tota, niin menkää kattoon kaikki mun Minecraft-video. Siellä löytyy vähän. Ja se oli se 2 tunnin video. Lopussa. Niinku... Huu, nää pelaajat on botteja. Jitter klikkaus, ota siitä, ota jitter klikkausta. Steve on pahoilluni. Toi ei ole Steve, se on joku toinen. Se on joku Steven kaksoisolento. Kuole se potti! XD, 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 XD. Mikä botti? Se yritti olla pro, mutta ei se osaa sitä, että se niinku tälle. Kattokaa tälle. Pitta game! Let's go! Mä oon level 40 000. Mille okei, mä oon 14 oikein. 3, mitä? Nää ei oo saanut 20 minuutissakaan pisteitä. Mitä potti? Meillä on niitten lippu. Paras tiimi. Yes! Paras tiimi. 13 minuuttia! Niin me voi. 13 minuuttia. Miten mä kuolin tosta? 13 minuuttia. Kattokaa, täällä on punainen. Oliks mä sininen? Ei. Hän on saanut meidän liipun. Mä unohin, mä oon sininen! Miksi mä aina unohan? Mä oon aina punainen. Ja nyt mä oon sininen. Näittekö ton kombon? Sori pelaaja. SRY, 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 täällä on punaiset, mä voitan iisillä ne. Jos mä saan 15 tappoa, niin se pitää tilata mun kanava YouTubessa. Clutch. Toi ei tiiä, mä osaan clutchata. Toi ei siiä, mikä on clutchi. Mitä se osuu muu? Mitä? Mitä? Mikäs se? Mä menen näyttämään tuolle pelaajalle. Jos tää peli on näin ilkeä mulle, niin mä menen näyttämään tuolle pelaajalle. Jos tää peli on näin ilkeä oikeesti. Se sano, että se antaa mulle lahjan, mut sit se oli kuolema. Niinku tää peli! Mä menen tappaan sen. Tää peli laittaa. Älä. Klats! Miten mä kuolen? Oliks toi... Kuinka monta kuutio toi oli? Oliks toi muka yli 4? Toi vetää tuolla botti pritkaamista. Toi on ottanut meidän armorit. Niin on meidän lippu. Koska mun tiimikamot on niin botteja. Tiimikamot osaa edes pritkata. Ne ei osaa tehdä mitään. Ne ei oo saanut edes niitten lippua. Ei. Mä osuin siihen, hyvä osu. Toi ei oo varmaan kuullut klatsista koskaan. Sen takia se ei osaa tehdä sitä.
koska se ei oo cool. Ei, paras vitsi maailmassa. Se ei oo, se ei osaa, kun mitä pelaaja sanoo, kun se ei osaa klatsata. Toi on hacker pelaaja, miten se voi tehdä? Hei. Jätkä. Jump. Mitä se yritti tehdä? Häipy. Kesti. No mitä mennä? Nyt jää häiritseen sitä. Jossu, sä oot sitten lippusenkin potit. Ei! Oh! Missä toi tuli? Sanokaa, jos te näitte sen. Sanokaa. 9 minuuttia. Jos meille tulee tasapeli, niin mä huudan. Jos me hävitään, mä karjun. Jos me voitetaan, mä en tee mitään. Mä oon... Hei! Mitä tää yrittää tehdä? Odin is sitä coming. Mami. Sillä on rautakamat. En mä halua tappaa. No oikeesti mä haluun. Se on toi sama bottipelaaja. Kattokaa nyt mikä botti, vaikka siellä on rautakamat. Hello. Wow! Kattokaa. Tälleen 360 ritke. Kattokaa, tää on oikeeta 360 no shift ritkeä. Mä tein sen! Tiedä, coming. Tiputettiin se. Mä oon beast. Mr. Beast, senkin bottipelaaja olet sinä. Toi luulee, mä en saa sitä kiinni vai? Toi vähän väärässä. Väistu siitä pelaaja. Myppää, mene! Pitää laittaa kiinni tää. Kaikki menee vaan tuon perästön, kun siellä on toi lippu. Mitä tää herra kypänny? Yes. Please osu. Mun pitää toivoa, että se osuu. Äkkiä osuu. Ei vyy! Mitä tuota vaivaa? Tuolla ei oo mitään aivoa. Mikä tuota vaivaa tuota pelaajaa? Sillä on 0 IQ, eli mä voin tappaa sen. Se on tryhard. Nää kaikki itse asiassa on melkein tryhard, ei paitsi minä. Ne on saanut meidän lipun, kun ne sai yhden kerran sen. Sillä on hidastus. Aina kun sulla on lippu, sä saat hidastuksen. Eli sun pitää tehdä slow jump per itkeä. Tai ei se oo ihan slow. Ei se mikään hidas ole, mut niinku... Oikeesti! Nää on häkkereitä! Miten mä en osu tohon? Sinä sitä. Kattokaa nyt, ne vaan kaikki tulee sieltä heti puskemaan. Kattokaa, ei ne osaa puskea. 1v3, 1v2. Bet I can win. Oh! Toi auttaa mua. Mä oon täällä. Kattokaa. Mä oon big brain. Big IQ. Ei tiiä, mä oon täällä. Shhh, älkää kertoko niille, mä oon täällä. Mä oon täällä enää! Juokse, miksi mulla ei oo kypärää? Tää on roskaa, mulla ei oo kypärää.
Ei saa kiinni, sekin botit pelaajat! Botit! Hälytys nyt oikeesti! Tuo on timanttikamat ja tuo tulee toiset pelaajat. Aim. Mulla on aimbotti. Ei mulla oikeesti ole mitään häkkiä. Wow, toi yrittää olla pro vai? Oi joo. Tipu sinne sitten. Ja noin on silleen, sä oot niin botti. Ja mä oon silleen, ajoo vai? Lydia, please. Näin mennään näin, sideways. Kattokaa näin. Kome. Sun pitää olla hyvä. Mikä? Tälleen nyt se voi mennä. Toi vieläkin targettaa mua oikeesti. Vitsi mikä botti, oikeesti. Mun kamuun sä et kuule lyö täällä. Mun kamuun sä et hakkaa kuule. Oh! Oikeesti! Tuleeks toi taas? Ei toi osaa pelata. Toi on tryhard. Älkää välittäkö, nää on tryhardei. Eli ei ne oo hyviä. Kattokaa nytte, ei tää oo hyvä. Se vaan yrittää olla hyvä. Oikeesti! Miksi on pitää tappaa yhtä pelaajaa koko ajan? Se luulee, että mä oon joku ihan huono. Mä tapoisin kamut joku 5000 kerran. 4, 4, 0, 3, 4, 10, 4, 30, 3 tulli. Sinä on. Sosi, ei toi voi olla.